Mutta ehkä kaikista mielenkiintoisin tästä niinku tossa sun tarinasta on toi, missä puhut, on kuolema. Mm. Ja sit se, niinku, että et onko tää nyt mun viimeinen kerta, kun mä teen X, Y, Z asioita. Niin tota, mites sä niinku... Mä oon ite vähän kelaillut tota asiaa. Mä, silleen ihan muuten vaan, että tiedätkö, kun siinä... Kun puhuttiin Johanin kanssa, niin se oli silleen, että hei, mä tuun kuolemaan joku päivä ja niin, tämä loppuu se, vähän tässä. Niin, niin sitten vähän semmoinen sama kelailu on tullut silleen, että okei, mitä jos mä nyt menetän mun raajan? Niin. Ja se ajatus mulla tuli siitä, että tiedätkö, aina on ollut joku kallis laite tai joku asia tai esine, ja sitten kun se on mennyt rikki, ja sitten niin lapsena sä oot silleen, ei mun elämä on meni siihen, mitä järkeä elää? mitä järkeä tässä maailmassa on enää, koska mun kännykkä tai joku meni rikki, ei mulle varaa niin lapsena ostaa toista tai faija niin. Suuttuu. Mutta sitten mä mietin silleen, että okei, mitä jos mun käsi, mä oon nähnyt ihmisiä, joilla ei ole käsiä. Kyllä. Mä oon nähnyt ihmisiä, joilla ei jalkoja. Mitä mä teen silloin? Niin. Mä oon niinku miettinyt sitä. Ja totta kai se on helppo sanoa nytten asioita, kun on tällaisessa tilassa, että on terveä. Niinku, thank God. Mut sit mitä tehdä silloin? Ja sitten just, musta tuntuu, että tää maailma on vähän sellainen, että se näyttää sulle, että sä voit saada sen kokonaan. Niin. Mut oikeesti ei ketään meistä ei voi saada sitä kokonaan. Näin. Jopa Bill Gates, jolla on tosi paljon, mut se ei ole saanut kokonaan tätä maailmaa. Niin, tiedätkö? Kyllä, se on ihan totta. Tämä maailma aina näyttää sulle, että sä voit olla, ja sulla on oikeasti tietty ikkuna olla, ja sä et tiedä, missä sun ikkuna on. Kyllä. Sanotaan, että sä oot joku MMA, mixed martial artist, niin kuin vapaa-ottelija, missä tiedät, milloin sun prime menee. Joku isku voi tehdä sun primein, lopettaa siihen, ja sitten se oli vähän niin kuin siinä. Tai sitten niin. Tämä maailma on tosi epävakaa. Me ei vaan haluta ajatella siitä sillä tavalla, koska se on tosi ahdistavaa. Niin, se on. Et tavallaan se on musta, niinku, on musta tekee hyvää välillä tehdä semmoista niinku, kuolemameditaatioa, mitä jotkut, en tiedä, onko se buddhalainen perinne vai mistä alun perin tullut, mutta ne niinku, saattaa kelata silleen, että tota, aamulla, että okei, että miltä tuntuu, jos mun läheiset tyli kuolee, niin mitä mä suhtaudun niihin nyt, jos mä ajattelen, että tämä on viikon kerta, kun mä tapaan tämän ihmisen, kaikkea tämmöistä. Eihän tämmöistä koko ajan voi koko ajan niin aktiivisesti miettiä, koska se maailmassa tulisi aika ehkä semmoinen hirveän raskas. Mutta niin kuin välillä semmoinen, että on ihan totta, että me ollaan rajallisia olentoja. Ja niin kuin mullakin nyt esimerkiksi tämä urheiluhomma, niin ehkä se toi tapahtuma ajatti sen, että se mulla edelleen siis fyysisyys on hirveän tärkeää, että mä tykkään treenata, tykkään niin kuin siitä tunteesta, kun keho toimii. Koska ja se näkyy myös äijässä. mä tykkään niistä aina, kun te teette Johanin kanssa. Joo, sehän nyt hauisi. Joo, mutta siis se on tavallaan sitä, että nyt otetaan irti, mitä on, ja tällä jutulla ja niin kuin fiilistellään sille. Et mulla ei ole ehkä niin enää, että mä siis treenaan vaan niin kahvakuulla juttuja ja leuvetoja ihan tosi yksinkertaista, mutta periaatteessa, että mä nautin sen, pystyn tekemään sitä, koska mä tiedän, että voi olla, että huomenna mä en pysty. Että tulee joku, okei, muun voi tulla sairaus tai joku halvaantuminen tai auton alle tai ties mitä ikinä, miljoona eri asiaa. Mutta nyt mä voin tehdä sen, mä voin näyttää sen hauiksi ja nauraa sille jutulle ja niinku ottaa sen ilon irti siitä tai jotain. Ja mä tiedän, että se niinku ei tule loputtomiin jatkuu. Ja, tota, ja samalla ehkä toi tapahtuma teki sen, että okei, mä niinku sukelsin myös lisää siihen kirjamaailmaan, koska sit, niinku, kyllä ne on olemassa yhä. Että mulla ei pysty lukemaan ja pysty niinku kelaamaan niitä juttuja. Niin tota, vaikka mun kroppa sitten hajoisi. Toki, sit jos se menisi, niin totta kai siinä on se oma kriisi ja trauma, ja en mä sitä, se ei voi mitenkään väheksyä sellaista. Mä tiedän mun läheisiä, kello on mennyt vaikka liikuntakykyä ja tällaista, niin se niin kuin on ihan eri maailma. Mutta jos niin kuin semmoinen, että sä niin kuin näet sen väläyksen, että hei, että se niin kuin herätti ehkä miettiä, että totta, että on niin kuin tosi, niin kuin, että mun pitää myös arvostaa sitä kehoa ja sitä silleen, että mä en voi vetää niin kuin tolleen täysiä ikinä. Välttämättä enää koskaan, eikä mun tarvii. Ja sit mä mietin jotenkin, miksi se oli mun niin tärkeä tehdä niin kovaa. Koska nythän mä oon niin periaatteessa no 44, niin tavallaan se mun treeni on niin sitä, että mä hidastan sitä vääjäämätöntä rappiota, mikä siinä kehossa koko ajan tulee. Mulla on niin kaikenlaista kremppaa ja muuta. Mä tiedostan niin sen, että tää on niin tämmönen, mun idoli Henry Rollins sanoi joskus, että kannattaa sitä niin mieltä ja niin sitä spirittiä, mikä se on se Suomen niin henkeä, semmoista. Myös vahvistaa, koska se keho on semmoinen väliaikainen, että se niin kuin jossain tapauksessa joka tapauksessa menee. Tota, ennen mitään myöhemmin. Että en voi tietenkin tehdä järjestyksessä, että tuleeko dementia ensin vai lähteekö ensin hauisjänteet vai mitä. Mutta niin että me ollaan niin kuin tosi hauraita ja silleen, ja se pitää kohdella niin kuin hyvin. Sitten ehkä mulla on tullut vähän se, että mä haluaisin niin kuin nauttia siitä liikkeestä ja liikunnasta enemmän kuin, että mä haluan jotain tiettyä lukuja saada. Koska ennen luvut on niin kuin vaan mulle jotain, ei ole kellekään mitään väliä. Mutta se, että voiko mä niin kuin arvostaa mun liikuntakykyä nyt tehdessä niitä juttuja, niin sit
mä haluan niinku sitä, semmoista elämää. Ja sitten myös mä tiedän mulle, että se voimaharjoittelu liikunta tekee hyvää niinku päälle. Mä, niinku, mulla on semmoinen olo, että mä oon niinku olemassa. Niinku, ja mä, niinku, tiedän mun rajat ja mä tiedän, että musta tuntuu olla tässä maailmassa. Se kehollisuus on musta tosi tärkeää, vaikkakin sitten nämä kaikki niinku, tarinat ja tämäkin kelaaminen on tärkeää, että se niinku, kokonaisuus on. Tämä on niinku tosta. En mä tiedä, mutta siis edelleen fyysisyys on tärkeää, mutta ehkä mä suhtaudun siihen eri tavalla nyt kuin ennen sitä juttua. Et ehkä mä jopa niinku, voin näyttää sille niinku, vähän siihen, niinku, vähän niin kuin ehkä typerästi sanottu, mutta tavallaan se oli hirveän tärkeä tapahtuma mulle, koska se opetti suhtautua siihen tohon asiaan täysin eri tavalla. En tiedä. Mä uskon, mutta siis voin vaan kuvitella, ja sit just toi, että sä voit, toi kokemus avaa silmiä. Niin, kyllä. Ja sitten on kaksi tapaa niin kuin kokea asioita. Joko itse tai sitten toisten kokemuksia. Toki. Ja toiset kokemukset on ne kirjat, mitä niin, sä luet. No joo, joo, ja niin, mä näen tollaisen yhteyden tossa. Joo. Ja sitten toinen asia on silleen, että monesti me unohdetaan onnellisuus ja semmoinen täyteläisyyden olo. Mm. Niin kuin tietynlainen hyvä olo. Me haetaan hyvää oloa jatkuvasti. Mm. Ei sen takia, että me ollaan jotenkin heikkoja, vaan se on semmoinen, mitä ihminen hakee jatkuvasti semmoista parempaa, mukavaa tulevaisuutta. Niin sitten mietin vaan siinä, että kun sä haet parempaa oloa, ja joskus sun pitää tehdä sellaisia asioita, niin kun sä nostat nyt vaikka isoja noita painoja, ja sitten sä tiedät, että okei, jos mä saan ton mitallin, mulla tulee vähän parempi olo. Niin, totta. Right? Mm. Ja sitten niin me unohdetaan, että me tehdään tosi kompleksisia asioita jatkuvasti, esimerkiksi hengittää. Tiedätkö, mitä me meinaan? Kun sä unohdat noi asiat, ja sitten toi on kuitenkin hyvä, että sä nostat kuulia. Sitten on toisia ihmisiä, jotka niin kuin narkkaa tai tekee muita asioita vaan sen takia, että saisi sen 10% paremman olo tai 20%. No, toki joo, kyllä. Ja sitten niin kuin jotenkin joskus, niin kuin, mitä mä yritän ehkä, ei silleen, että mä oon mitenkään mestari tässä asiassa tai tälleen, mutta yritän jotenkin tietyllä tavalla, niin kuin, että muistaa ja oppii tylsistyy ja oppii olla tekemät mitään, että hei, joskus, kun on tosi tylsää ja sitten tulee jotain ihan skidistikin mielenkiintoista, niin sitten sä oot jo tosi innoissaan siitä. Mutta kun nytten on koko ajan kivaa, näissä niin, on koko ajan kivaa, tässä tulee koko ajan kivaa. Joka 5 sekunnin välein tulee joku viihdyttämään. Niin, sua. Se ei lopu ikinä, totta. Sitten kun se loppuu, niin sit on vaan semmoista jatkuvaa, niin kuin mikään ei tunnu hyvältä enää. Ja nämä jotenkin tukee toinen toisiin tai nämä ajatukset, mutta silleen, että oppii, jos on huono olo, niin keskittyy vaan hengitykseen. Tai se on semmoinen asia, mitä mä oon lähiaikaan silleen. Okay. Mä keskityn hengitykseen. Joo. Hei, kuinka siisti asia, että mä otan happea. No niin, se on aika moinen juttu. Ei, mutta siis antaa siihen myös ajatuksia, että hei, mä otan happea. Joo. Ja mä heitän tässä pois hiilidioksidia. Niin, ja tämä happi kiertää kaikissa mun kehossa. Että kelaa tollaisia asioita, että kuinka iso asia toi on, mutta mä en anna sille mitään merkitystä, mä pidän sitä itsestään selvänä. Totta. Se vaan tapahtuu, tiedätkö, siinä. Ja en mä tiedä, mitä sä kuolemaan, mä haluan vielä kysyä silleen, että uskot sä, mihin sä uskot, että tapahtuu, mitä tapahtuu, kun ihminen kuolee? Sun mielessä, ootko sä miettinyt sitä? No, mä oon aika silleen varmaan maallinen tässä, mutta mä ajattelen, että se ihmisen elämä sitten tietyllä tavalla jatkuu jonkin aikaa niistä, kenet on kohdannut. Että mitä ne muistaa se henkilön ja mitä kertoo hänestä myöhemmin. Ja ehkä jos on tehnyt jotain musiikkikirjoja, mitä ikinä, niin tavallaan ajatukset silleen jatkuu siinä. Ja sitten silleen me vaikutetaan niin kuin koko ajan kaikkiin ympärillämme oleviin ihmisiin niin kuin niiden kohtaamisten kautta. Niin silleen. Tarkoitatko se esimerkiksi, että jos mä nytten vaikka puhutaan Sibeliuksesta, niin se, että me sanotaan Sibelius, niin sen ehkä nimi elää tässä maailmassa vielä. Joo, kyllä, ja sitten ihmiset niin kuin yhä edelleen kokee tunteita vaikka hänen musiikkinsa parissa. Ja niin kuin ehkä sillä tavalla se elämä niin kuin jotenkin jatkuu, ja sitten toki maatuu, ja siitä nousee puita ja ties mitä tämmöistä. Mutta se on tässä todellisuudessa. Niin kyllä mä niinku tätä, että en mä sit niinku, mulla on semmoinen asenne ehkä tohon, että mä oon niinku sanonut joskus, että mä oon niinku semmoinen agnostikko, että mä en ota mitenkään vahvasti kantaa, kun en mä oikeasti tiedä. Musta tuntuu, että mulla ei ole hirveän semmoista niinku itserakasta jotenkin väittää mitään tosta maailmasta, koska en mä oon kokenut sitä. Ja mä oon lukenut toki kaiken näköisesti, voi ihmiset ajattelee,
eri tavalla. Musta se on ihan fine, kun ajatellaan mitä vaan, mutta mä en, niin kuin, mulla ei ole semmoista voimakasta kannanottoa siihen, että mitä tapahtuu jossain, vaan että kyllä mä näen, että se mahdollisuus tehdä niitä asioita niin kuin nyt tässä elämässä ennen kaikkea, että mä niin kuin toivon, että mun elämä olisi niin kuin jotenkin positiivisesti vaikuttava muihin mieluummin kuin negatiivisesti, jos voisi niin kuin silleen valita, että nyt ikään silleen noin yksiselkeästi mene, mutta että jotenkin se, että mulle se varmaan ajatellut jotenkin, että elämä on tässä ja nyt, että mä olen mahdollisuus ehkä vaikuttaa jollain tavalla johonkin asioihin, että niin kuin toivon, että itsekin olisin rohkea, että käyttäisin sen mahdollisuuden, kun pystyn, enkä sillä ei odottaisi noin ehkä sitä ensi viikolla, jos sitä ikinä tuu. Mm. Ehkä se, sellainen ajatus mulla vähän on, että se toiminta, mitä nyt haluaisit tehdä, niin se pitäisi tehdä niin tässä elämässä niin kuin mieluummin kuin sitten mahdollisessa seuraavassa. Että ei niin kuin, että no katsotaan sitä ensi elämässä. Mutta mulla on niin kuin semmoinen ehkä aika maallinen näkökulma tuohon silleen. Tai semmoinen ehkä tylsä, mutta joo. Ei, mutta siis tiedätkö, kaikki mitä ihmiset väittää, niin ellei sä oot kuollut ja tullut takaisin, niin sit mä ehkä niin, ostaa. Sitten, tiedätkö, niin, että toi on vain tämmönen fantasiapizza, tiedätkö, mitä sä haluaisit, tiedätkö, niin. Tai mitä sä luulet, että siinä tapahtuu. Mun mielestä se on vaan tosi mielenkiintoista, että nähdä, että meillä on erilaisia mielikuvituksia ja ajatuksia asioista. Joo, kyllä. Ja sen takia mä kysyn vaan tälleen. Mä veikkaan ite, niin että onkohan se sellaista vähän niin kuin kun une, kun sä meet nukkuu, ja sit jonnekin sun mieli menee. Se ei ole enää sun kehossa. Niin tuo on tosi kiinnostava miettiä. Ja sitten kun sä tuut unesta takas, silloin niin kuin se toinen puoli tuntuu epätodelta ja tämä tuntuu todelta. Ja sitten kun sä menet nukkuun, niin tämä tuntuu epätodelta. Ja silleen niin kuin miettii vaan silleen, niin että what's going on ylipäätänsä. Joo, niin ja jokainen meistä kokee tätä 24 tunnin aikana kerran. Just näin. Tiedätkö? Me tietyllä tavalla kuollaan, tai siinä mielessä, että me ei toimita niin kuin aktiivisena tekijänä, vaan me ollaan tosi haavoittuvaisessa tilassa, jos sä mietit. On, ja nukkuminen on ihan radikaalia, koska mä vaan nukut, ja sitten kukaan sä voisit tehdä sulla mitä vaan, kun sä nukut, että sä luotat siihen, että voit vaan nukkua, niin pitäis vaan, että se on niin kuin ihan outoa. Joo. Mut siis tosta kuolemasta vaan, niin kuin, että me oltiin puhumassa yhden kollegan kanssa yksi päivä, niin kuin puhuttiin tosi pitkään, ja sitten me alettiin miettiä silleen, että hei, mehän periaatteessa niin kuin mennään out of body experience tietyllä tapaa. Mutta kyllä varmaan tämä fyysinen kehokin vaikuttaa tietyllä tavalla niin kuin mieleen. Että jos olet syönyt tulista ruokaa ja et nukkuu, jos olet juonut maitoa, siinä on jotain vähän eroa, tiedätkö, ja eri ihmisille eri tavalla. Mutta tuo on tosi semmoinen asia, mistä ihmiset ei puhu, tai, niinku, tai tiedätkö, niinku, myös epämukava asia, mä ymmärrän tietyllä tapaa. Ja eikä sitä kannata varmaan hirveästi miettiä siinä mielessä, että niin kuin sä sanoit taas, että jos sä vaan mietit sun läheisten kuolemaa niin, koko ajan. Niin. Mutta sitten semmoinen tietynlainen niin kuin Markus Ariluksen niin kuin stoisom, mä niin kuin löydän siinä tosi paljon sellaista niin kuin mielen rauhaa niissä ajatuksissa. Semmoista, niin kuin, että ei tarvitse reagoida kaikkiin asioihin. Ja joskus voi vaan niin kuin hengittää ja olla tekemättä ja katso, ole se. Joo, mä oon yrittänyt siis itse sellaista, kun mä oon siis tosi kova stressaan asioista, ja siis niin kuin mun kaikki läheiset kyllä tietää sen ja näin. Sama. Ärsyttävyyteen asti, mutta siis silleen, että joskus multakin kysytään, no hei, että no mikä olisi nyt, niin kun sä nyt pelkäät tota asiaa tai jotain tuommoista niin kuin typerää juttua, niin mikä olisi pahin asia, mitä siitä voi seurata, niin kuin oikeasti aidosti niin kuin vetää sen niin kuin äärimmäisen sen mielikuvituksen, että okei, että tulee sun maailmanloppu, kuoleeksi joku, no ei, vaikka mä oon myös vaikka bussista, niin kuin tavallaan, että et sen, no joskus noin auttaa niin sellaisen ajatusleikkinä suhteuttaa joskus niitä omia niin kuin älyttömiä reaktioita. Ei aina, mutta välillä. Et, siinä mielessä niitä on musta ihan tosi kiinnostavaa puhua. Ja sitten ehkä se kuolema on tavallaan tabu, ehkä siksi, okay, kun siihen jo varmaan liittyy monilla kaiken näköisiä, että uskoo vaikka tähän ja tähän ja tähän, ja sitten ei uskalta puhua niissä, koska pelätään, että nyt jos me ajatellaan eri tavalla, niin me ei kyllä tappelee tästä. Tai sitten toinen on se, että se pelottaa niin paljon, että ei halua puhua. Ja, niin kuin, et esimerkiksi nämä sairastumisjutut, mitä mä oon selittänyt ja mistä läheisiäkin on ollut sellaisia vakavia sairastumisia, niin joskus niistä puhuminen on vaikeaa, koska sitten joko itse pelkään muiden reaktioi tai sitten toiset oikeasti reagoivat uudella tavalla. Että joku vaikka luulee, että okei, että sulla on ollut aivojen infarkti, niin sä oot varmaan vittu hullu tai tämmöinen. Että ne voi olla sellaisia pelkoja, mitä itsellä on johonkin juttuun liittyen. Ja, sit, ja kuolema on tietty vähän semmoinen, kun kaikilla on se kuitenkin tulossa, niin sitten se on semmoinen, mutta se on selvästi tabu. Ja varmaan sitten, kun se on niin piilossa meidän yhteiskunnassa. Mutta ehkä silleen se ja nuo kirjat niin jotenkin linkittyy silleen, että se, mikä niissä kirjoissa on kanssa siistiä, että mä voin lukea jonkun joku olen ihmisen ajatuksia. Mutta mä en pääse ikinä niin käsiksi niihin. Et. Joo, en tiedä. Mutta mä tykkään myös niistä stoalaisista idiksistä jonkin verran. Mä oon vähän lukenut
Ja jotenkin siitä, kun nekin musta puhuu siitä rajallisuudesta ja tämän tyyppisestä. En mä siis ole mikään asiantuntija, mutta kuuntelin just podcastia, missä ne puhuu tuosta, että kuulemma niiden ajatus on niinku se, että tehdään se, mitä pystytään sillä, mitä nyt tässä on käytettävissä nyt. Ei tarvii miettiä, mitä ei ole. Niin, niin. Mikä on esimerkiksi on mun ongelma, tiedätkö? Sä kehut mun setupia. Mä oon silleen, niin, no, mutta niin, mun puuttuu tää ja toi. Niin, mutta nyt on tää kamera, me tehdään tää. Niin tää tehdään niin, mitä nyt pystytään keskittymään niin hyvin. Kun, niin kuin tavallaan tähän on. Ja monesti mä oon tullut sellaisen niin kuin seinään periaatteessa, että mulla on asioita, mutta mä en arvosta niitä. Joo, koska niin just näin. Mä en saanut sitä just silleen, niin, mitä mä halusin. Niin. Ja vaikka se some-asia, niin, ja se somekin on semmoinen, että sä katsot, niin kuin sä sanoit itsekin, että se sali, sit se oikein miljoona tyyppiä somessa, millä on kaikki isompi hauska sulla, tai joku, niillä on parempi mikrofoni, tai niillä on niin kuin miljoona euroa rahaa, tai whatever, niin sehän lopu ikinä. Mutta sitten se elämä voisi mennä siihen, että koko ajan kelaisi vaan on. Niin, ja sitten miksi yrittää, että mennä semmoiseenkin ekstriimiin, miksi mä edes yritän? Joo,